Motonet SM Motocrossin kolmas osakilpailu Raumalla on saatu päätökseen. Raumalla kisattiin todella hieno kilpailuviikon loppu. Ensimmäinen kesäinen aurinkoinen motocross-päivä. Ja vieressäni seisoo MXCA-luokan SM-osakilpailun voittaja Tatu Junnola. Tatu, sulla oli nyt ensimmäinen kilpailu Suomessa loukkaantumisen jälkeen ja heti kiinni voittokantaan. On varmasti loistavat fiilikset. No joo, on kyllä hyvät, koska tällä kaudella on ollut niin paljon vastoinkäymisiä, niin kyllä se tuntuu tosi hyvältä, että kerrankin onnistuu. Okei, miten sä oot ajanut nyt kuitenkin, sä ajoit yhden EM:n Saksassa ihan muutama viikko, vai oliko se viikko sitten, ja näin päin pois. Ja nyt pystyt kuitenkin tuolla haastavalla radalla kuumissa olosuhteissa, niin noin nappi suorituksiin, niin miten oot sä niin kovassa kondiksessa, että se oli noin mahdollista? No, tää on aika samantyylinen kuin meidän lähellä oleva Tillolan rata, niin sitten siihen sai semmoisen hyvän tatsin päälle saman tien, ja lähetyt meni tosi huonosti, että mä olin ekas eräs. Otin heti puolen jälkeen kaverin kanssa vähän kontaktia, olin viimeinen vissiin siinä suoralla. Sitten sai tosi hyvän niin kuin ajon päälle ja sitten mä pääsin sieltä nousemaan kakkoseksi. Ja tokas eräs nyt oli vähän parempi toi niin kuin startti ja silleen, niin sitten mä pääsin aika äkkiä siitä kärkeä. Ja sitten sain pikkusen siihen niin kaulaa ja sitten mä ajattelin, että mä en nyt semmoista vauhtia, ettei sieltä saavuta kukaan. Ja ajattelin niin kuin sinne, ettei tule mitään virheitä. Sai tosi hyvän ehjää. No niin, ja nyt sitten tuloksena oli kokonaiskilpailun voitto ja no mitäs sitten? Onko sulla, pääsithän sä osallistumaan seuraavaan SM:ään Alvudelle, että vai onko sulla EM-päällekkäisyyksiä sen kanssa? Joo, pääsin osallistumaan, että ei pitäisi olla ainakaan mitään muutakin. No, onko Alvudella kaasu kovaa? On. No niin, hienoa. Iso kiitos ja paljon onnittelua ja hienosta voitosta. Kiitos.